Moikka! Tänään tehdään Ellen kanssa esittelyvideo. Ja me käytiin Ideaparkissa. Ja silloin niinku alkoi sataa vettä. Ja mulla irtos ketjut. No me kerrotaan sitten vähän tarkemmin sitten jossakin. Joo, mä voin vaikka aloittaa mulla. Eli Tousille lukaukset. Mä ostin tällaiset. Niinku ettei tarvi enää stocking. Niin, tossa näkyy vähän kuvaa ja tossa on nyt miten ne pannaan. Sitten on eri väreikin. Olisi ollut, mutta en halua sitten valkoiset, kun sillä on niitä valkoisia kenkiä. Sitten... Näytääkö mä nyt muun? Joo, mä otan täältä sillä aikaa niitä pois, mitkä ei kuulu siihen. Koska ei lompakkoa tarvi näyttää. No mä voisin näyttää eka tän. Eli me käytiin siis Hesessä syömässä. Ja sit me otettiin lastena, tiedätkö, nehän on aika halpoja ja ne on ihan sikahyviä. Ja me ei jaksettu syödä muutenkaan niitä loppuun. Mä en jaksoin kokonaan syödä. Mutta sitten sitä smoothie tai... Niin, mä syttiin vielä. Tästä näkee, että käytiin Hesessä. Siis Elle otti jäätkiin, mutta mä ajattelin, että mä en jaksa syödä jäätelöä, kun mä en melkein koskaan jaksa. Et mä ajattelin, että voisin ottaa mun pikkusiskolle muistipelin. Tämä on tämmönen muumi alias. Ja tässä tää näyttää, että kyllä tää menee oikeaan suuntaan, mutta täällä niinku lukee väärinpäin teille. Tämmönen aika kiva. Niin. Ja siis kun Ei mä vielä ostin pikkusisko tän, nähnyt. siis kun mä ostin tän, niin mä ostin myös tällaisen ihan pienen koiran. Tää näkyy vähän huonosti. Niinku tällaisen. Niinku oli enää jotain muutama minuuttia. Siis me, niinku, että me käytiin ihan nopeasti. Mä näytän nyt tää, kun mulla on tässä sitten 2 kasvonaamiota. Okei, tää on oikeesti violettia niinku. Ja Ehkä tää käytetään on, tänään. ne on muuten oikein, mutta tää tausta on violetti. Siis minä ostin, Oliks mulla muuta? me käytiin Stockmannilla, että mä menin... Niin, Pinja osti myös tämmösen ihan samanlaisen. Sitten mä ostin vähän enemmänkin juttuja. Mä ostin tämmösen, näytän paljon kehuttu. Tämmösen huulin. Pidä saat sillä aikaa näyttää melkein kaikki, niin mä voin tässä käydä. Mitä? Tai siis mun iskä osti mulle tän toisen. Siis oota, ei vielä. Sitten mä ostin toisen. mä ostin tämmöstä jotain salvi. Tämmöstä. Jotain tämmösiä Sitten pikkupasta. minä näytän ensiksi kuoret ai. Elikkä minä ostin tämmöiset kuoret, iPhone 5S on mulla. Ja sitten tämmöiset. Nämä 2. Sitten minä näytän parhaimman. Tämä. No on niinku näitä samoja. Tämmösen. Sitten minulla on kynsilakkoja vähän. Tämmöisessä purkissa. Tän verran ostin. Sitten siellä on 4 kynsivirtaa vielä tuossa päässä. Täällä päässä on sitten. Näitä on 11 näitä kynsilakkoja. Siinä, onks Ja sulla nää? maksoi vaan 5. Hei, sulla on tää. Sulla on tää. Eihän oo. Musta. Niin. Ja siis Ja mulla lisää oli... voi tehdä vaikka sekoitukset, sitten ei mene hukkaan sitten toista. Niin, muuta mulla ei ollut. Ja Linjalla lisää oli. Stockmannilla siis kävin. Sitten mä kävin Glitterissä. Ja ostin sieltä 2 eurolla. Siis niinku... Avaa se nytten. Niin mä voin avata tätä sillä aikaa. Avataanpas tää. On nyt ihan poikki. Ellenkaan meitä oikeesti väsyttää pikkusen, kun meidän piti silleen. Taluttaa aika pitkä matka jopa. Oikeesti se oli ärsyttävää. Mut sitten Pinja Ei, mä annan tän paperitun olla tässä. Joo. Eli siis, no, tää on niinku tämmönen. Tiedätte kai sen, mikä tänne on? Tenavat. Ja tossa istuu rekku naamista. Sitten tää pitää niinku painaa tänne. Sitten tulee sitä väliä. Mut nyt Pinjalla ei mulla on tässä tämmönen suojakuori, että mä en tästä pois. Tässä on oikein peilikin. Ei tullut siis. Eli siis semmosen. Katsotaan nyt kun mä tän avaan, jos mä osaan tämmönen. Oota kun minä avaan. Minä itse. Onks täällä niinku jotain kimaa Niin. sisällä? Tää on tämmöinen. Kerta, niin mä voin näyttää. Sä näytät, mä otan irti. Oi, tää on tämmönen ihanan puntainen. Noin. Meidän on pakko nähdä. Ihanan hajuinen. Oi, sitruuna.
mennään oikein yskintävän purkki. Sitten, mikä tää on? Sen maun nimi on mandariini. Mandariini, haastellaanpa. Oh. No se ihan samalta melkein. No pieni semmonen erikoisuus. No sun pitää näyttää niitä. Sä et näyttänyt kumpaakaan niistä. Ja tämä on sitten... Oliko siinä nää kaikki? Passion frutti. Pannaan toi, siis tämmönen punainen. Mä haistan eka. Älä sitä avaa. Oi. Tämmönen. Mut siinä ei ollut vielä mun ostokset. Ootteko te sitä tehnyt? Joo, mä avaan taas sitten sillä aikaa sitä. Minkä paperi hömmeliin se panni tänne? No niin, se 30 päivää. Kuitti vastaan. Se ei edes kysynyt, että haluatteko te tätä se vapaan. Siis mä avaan nytten tämän. Mut sen eikä mä vielä näytän. Eli me käytiin Seppälässä. Seppälä. Ostin Seppälästä tämmöisen. Jotakin on kehuttu, eli toi on tosi hyvä. Sitten käytiin Tortista tosissaan. Ostin sieltä tämmösen. Noin. Sitten ostin tämmösiä nunnumatoja. Äiti, tuokko sakse? Sitten huottamaan. Ostin huottamalta paidan. Ellekin mennä osta, mutta se ei ollut hänen tyyliään. Mut mun mielestä tää on aika hyvä. En minä tätä auki saa. Mä tiedän. Oota! Hyvä löytyy. Tykkää sinne saksi. Noin, nythän se pamahti. Oikein kunnon. Oikein pamahti. Siinä on värikästä, joka sulla on loppu. Tai siis läpinäkyvää. Noin, sä voit nyt. Älkää nyt anna aina mulle tästä alhaalta, että mä vaan. Kerroitko sä, että loppuu sun ostokset? Joo. Joo. No. Me tehdään YouTubeen videota. Okei. Eka on läpinäkyvä. Näytä hitaasti, sillä mä en muuten anna. Läpinäkyvä. Näytä silleen tälleen, että se näkyy, koska sä pidit tälleen, se näkyy. Tämmönen. Älkää välittäkö. Kato kuin siisti. Mulla on tätä. Ei sulla voi olla. Ui, kaikki tulee. Sitten on punainen. Kerro niitä. Sitten on tämmöinen. No tämmönen, hyvä kertoa, että tämmöinen. Sitten on musta. Hei! Sinkku. Se on niinku... Kato kuin ihana pieniä. Se on ihan sikollisia. Niin nekin. Yksi kimalle vaan. Mitä ne? Ja kyllä näitä on 4. 4. Mä näytän niitä. 4 kynsiviilaa. Ja sitten, jos muuta avataan, niin nämä. Ja Pinja saa nyt. Mitä Pinja haluaa avata? Ei kun mä tiedän mitä mä avaan. Ei näin edes mahu enää. Sitten pitää taas vaihtaa. Niin kokeile sun puhelimeen näitä molempia. En vielä.
Käykö kattoo mun puhelinta, niin minä vaan tässä. Yllätys, näitä naukkaa siis. Tuosta noin vaan. No, sitähän minä en tiedä. Sunhan se pitäisi tietää. Toivottavasti mä en leikannut nyt näitä. Oi, nää tuntuu niin kivoilta. Mä leikkasin nää 2. Oi. Ei. Ai niin, Taas se alkaa. Raatin. Niin, siinä on raatin. Äiti, mä nyt paan nää nauhat. Missä Elle? Näihin. Mitkä nauhat? Ei ku, siis kumiränksut. Siis tämmösetkö nää on? Niin. Yhdeks meni rikki. Menikö? Mä vahingossa leikkasin ne. Ei oo totta. Anto. No miten sä vahingossa ne leikkaat? Saksilainen. Alko sitten lähteä pakettia? Mä vaan sinne. Apua. Monta niitä on? Nyt ne meni rikki. Se meni erillään. Monta niitä on? 2 on mennyt rikki. Niin. Eikä, aika kalliiksi. Ootapa Elle, äläpä vielä, Älä laskepa pääs. monta niitä on. 2, Pitää olla kyllä tosi turvainen, kun on auki. 5, 6, 7, Kato, nää sun kengät. 11. Kato. Oot mä siinä ketju. Voi paska. Mitä? Kato tätä toista kenkää, se on ihan musta. Oho. Varmaan lähtenyt sieltä ketju. Koitetaanpa No jollain hei, sitä. mulla on autotallisessa nahan puhistus se hoitoaine. Niin. Autotalli. Miten tämäkin pantiinkaan? Kato, kun mä en Joko oo näitä, katsotte näitä niinku kokeilu. Ei. Niin joo, tää videohan pyörii koko ajan. Niin, Ellelle tuli valmiiksi ne kengät. Tai ainakin toinen. Aika cool. Mut sit tää video oli tässä. Testasin mun uunirasvois. Ellekin ei oo vielä testannut, mut se smakkaa.